GS. Lava 1, Jussi Jylkkä, Lievä GS. Lava 2, Harri Lehtola, Hakamäen Ryhmä. Lava 3, Tommi Lukkarinen, Suomen Kauppula. Lava 4, Jani Sipponen, Suomen Kauppula. Lava 5, Jouko Hirvasaho, Haapainen Kartula. Lava 6, Aki-Samuli Jotikka, Suomen Kauppula. Olkaa hyvä nostaa tuotta nostaa lavalle. Aloitetaan laskea. 5, 4, 3, 2, 1, start! Ja nyt tosiaan nostaan kahta vihreätä kuulaa, eli 24 kilon painoisia kaavakuulia. 2 kappaletta. Eli yhteensä 48 kiloa syötössä. Eli samat säännöt. Ponttu lähtee näistä jaloista tai lähtee jaloista. Käsien pitää suoristua ennen jalkoja. Kuulien pitää pysähtyä silmin nähtävästi pään päälle. Kyllä se on hallittu, siinä on turvallinen yleensä nosto. Ja tuomme nyt näitä asioita katsoa, niin laskee pisteitä. Ja tässä sitten eri painoluokissa ollaan menty. Virallisessa on menty tuloksissa yli 100. Eli tuolla vähän painoluokista riippuen, niin 116 toistoa. Tässä on itse asiassa semmoinen hieno tilanne tässä nimenomaisessa erässä, että melkein kaikki on niinku ensimmäistä kertaa nostanut tällä painolla niinku kilpailussa, ainakin tämän meidän taulukon mukaan, eli aplodit tästä taitaa eikä tässä on kyse nousta niinku korkeammalle kuulalle. Se on aina hyvä, se on vaikea lähteä siihen seuraavaan painoon. Oma haasteensa. Katsotaan vähän epävirallisia ST-tuloksia 24 kilon työnnössä. Onko eli tämmöisiä epävirallisia ennätyksiä, niin sanottu Hall of Fame-tuloksia tässä nostomuodossa meillä painolla on suurin tulos on 132, eli tämmöinen Marko Pääkkönen, ketä tänään myös nostamassa myöhemmin tehnyt tämmöisen mahdottoman tuloksen niille. Sellaisia lukuja, tämä on kova tahti. Kolme minuuttia. Neljä minuuttia. Tosiaan kahden kuulun työnnössä niin tavallaan sama idea, että lepopaikka ikään kuin tuossa räkissä ylistämättä kuuliin kanssa, myös tuolla pään päällä niin saa pitää paikalla niin kauan haluaa. Tyypillisesti ihmiset ei pysty lepäämään siellä niin hyvin.
Niitä pidetään rakissa. Kädet ei pääse lepäämään lainkaan, että koko ajan molemmissa käsillä on paino. Ja ketä eri luonteeseen vähän kyllä yhden kertyy. Kumpikin on haastavia, mutta ne on eri lajeja oikeastaan, voisi sanoa. Tekniikka silti hyvin paljon samanlainen. Treeneissä yleensä tehdään molempia, kummatkin sukupuolet tekee. Puoliväli 5 minuuttia. Kuusi minuuttia. Tässä tosiaan katsotaan myös, niin sanottu pysäytys on semmoinen termi, mitä käytetään, että pysähtyykö kuulla siellä pään päällä, pysähtyykö nostaa ja sellaista termistä me käytetään. Hyvä pysäytys tarkoittaa se laadukas. Ja 7 minuuttia oli siinä. Laadukkuus oli tärkeä juttu meille. Se oli tavallaan niin valmentaja tai koulukunta tai mikä tahansa se niin tausta, niin silti se ajatus se, että nosto on laadukas. Ja se tarkoittaa, että se on turvallinen, pystyy tekemään pitkään, pystyy harjoittelemaan vuosikymmeniä jo. Minuuttia, 2 jäljellä. Näytös pelkkeen 3 järjestä taistelee ykköslava, kolmoslava, neloslava keskenään. Tässä painopaita 5 alla. Tiukkaa. Kolmannen siellä kirittää, mutta mennään muut tekemään.